Meillä on uusi minesarja. Dugenin kanalta menkää tilaa sen kanavat. Bagodan! Joo, sama. Tilatkaa Tukemin kanava, tai mä tuun teidän seinien sisälle huomenna illalla tai sängyn alle. Et nyt on uusi varoitus. Me tarvitaan 100 tilaajaa. Olette nähnyt varmaan mun kuvauksesta 100 tilaajaa, niin uusi 30 min Minecraft-jakso. Siis mitä sä just sanoit? Jep. Skip. Mulla on Oota hetki siis. Miks mulla lagaa noin paljon? Tämä mä vaikkaan. Jos me saadaan tämän vuoden lopussa 1000 tilaajaa, niin silloin tulee ehkä tonnin jakso. Ja jos tulee 100 tilaajaa joskus, toivottavasti, niin silloin tulee. Pastelli. Miksei toimi? Sitten pitää ottaa siihen asti. Milloin mä tuun sinne? Joo, mä vaihdoin skiniä hetkeksi. En mä tiedä miksi. Mitä tilaaja kantaa? Tilaaja. Eiks mulla ollut? Okay. Voi perkele. Tää näyttää, että musta skini vaan laavaa. Mutta mulla on vaan musta. Mun pitää hakea normista näin. Mä pistun sen. Jee, kova oli heti.
Joo, mut mä käyn kattoo nopeen mun tilaa ja luvun. Paljon niitä on. Rumpujen pärinää! Mulla on sama ongelma. Video vaan jotenkin lopettaa se. Älä tule minun. Joo, mutta mulla on siis 50... Siis lopettiko se vaan sen, että tuossa yläkulmassa ei näy sit? Vai miten se lopetti sen? Mulla oli 58. Eli mitä se on yhteensä? 109. Ei, mun kirves. Otit mun kirves. Mun kirves. Joo. Eli mitä se on yhteensä? 109, 58 plus 51. Onko se 100? On siis. No ei ainakaan tälle biomille. Mun mielestä ei kyllä ole. Bruce-mökki. Tänne tulisi enemmänkin meidän mökki. Älkää sit ihmetelkö, mä en oo mikään Minecraft Pro. En oo kauhean pro. Et ei tuu mitään. Ai. Minä kanan siellä, tule minun luoksesi. Noin, no sieltä noin. Nyt. Ei vitsi, tulee yö. Mulla on vaan yksi. Villa. Pitäis löytää kylä tossa nopeasti. Mä kuulin Spiderin, kohta me kuolemme. Otetaan näitä. Joo vitsi. Ruoka mitä löytyy kuusimetsästä on tietenkin marjat. Ei kyllä kauheesta on niin, mutta se ei. Mikä se on? Se FPS on mistä se? Löysitkö sä kylän vai? Löysitkö sä kylän vai? No. Jes! Eri biomia on katsonut. Sitä enää juo. Hyvä hetki. Hyvä. Ei mulle sanota. Spideri! Sä sait mun telan perin. Ei saa ota yhtään. Ei, mikä saada?
Se oli 100. Ei, tää on liian pieni. Mä tein ykkösen. Ei. Täällä ei ole yhtään tilaa. Tää on jonkin, missä on paljon tilaa. Joo, mennään. Oota, mä otan lisää puuta. Noin. Ja sit 0. Mä teen. Paljon meillä oli 1 vai? Vai 109? Joo, 109. Oota, mä teen. Vitsi. Ihan sama. Oota. Ei toi näyttää yhtään siltä. Ai, ja mä teen 9. Teen 9. No sit. Ei. Ei. Vitsi. Ihan monta kuolemaa meillä on myös yhteensä. Ihan monta kuolemaa meillä on yhteensä. Tehän sen taakke paljon meillä on kuolemia. No kun siinä me tiedetään, että monta kuolemaa meillä on yhteensä. Niin. En mä tiedä. 9 on vaikea tehdä. Tos puhuta. Ei voi niin. Sorry. Mä oon puol HP, sit jos sä lyöt, niin mä kuolen heti. Tee nopee, tee nopee. Nopee. Välttämättä. Eiku sä teet tolleen 9. Joo, toi on hyvä 9. Sitten lopetetaan taas. Tuu mun viereen. Lopetetaan vaan tässä. Joo, mä otan. No niin. Nyt on tilaaja. Paljon meillä on tilaajia yhteensä. Niin. Noin. Paljon meillä on tilaajia. Ja tää olisi aika lyhyt. Tai on 109 tilaajaa. Jakso jossain parin päivän kuluttua. Niin. Muistakaa tilaa. Hei.